Terve vaan kaikille. Mä oon Teemu Selänne ja mun NHL-uran loppu tossa joku aika sit, mut mä oon ihan ok. No mun vaimo Sirpa lähti mun NHL-uran jälkeen, kun mä en kuulemma saanut kiinni elämästä. Sä ootte kans noi lapset. Mä menin puhelinkorjaajalla käymään eilen ja se kattoi sitten mun puhelit vähän aikaa näin ja se oli sitten, että eihän tässä ole mikään vikana. Ja mä olin sitten, että miksei mun lapset sit soita mulle. Ei se haittaa. Mä astin varmuuden vuoksi uuden puhelimen. Eli lapset, numero pysyy samana. Ja jos teidänkin puhelimet on rikki, niin mä astin teillekin kaikille uudet. Voitte tulla käymään, voitte tulla hakemaan ne. Mä pidän itteni aktiivisena, että pää kylmänä ja pelastan omaa peliä. Mulla on paljon harrastuksia, että mä pelaan Afrikan tähteen. Perri, mene Saharaa. Mene Saharaa. Mä keräilen autoja. Mulla oli 30 niitä. Niistä on kaikissa vielä lasteistuimet. Varmuuden vuoksi. Sirpa, kulta, jos sä kuuntelet siellä toisen puolen, niin mä astin meillä nyt tällaisen pari tanssi salsakortin, että kun sä aina sanoit, että meidän pitäisi tehdä jotain pariskuntana yhdessä. Mä astin kans kissa, mutta se karkas. Ei se haittaa, mä annoin sen lähteä. Tai se halusi lähteä. Mutta jos sä näet viesti krätski, niin tuu takas Jouko. Mä astin sulle sitä parempaa kissaruokaakin. Tänne krisu. Tänne krisu. Mulla on tällainen pörrön alle. Se usein juttelee mulle. Se on niin viisaskin. Hei, ovikello. Ootaks mä käyn kattoo? Se on Sirpa. Äkkiä jotain vaatetta päälle. Hyviä uutisia, pörrö. Ja kaikki siellä kotikatsomoissa. Sirpa tuli äsken käymään ja se haki multa sen parisalsakortin. En mä tiedä mitä se tarkoittaa. Ehkä se ottaa mun yhteyttä tossa pian ja sit me päästään tanssimaan. Siitä oli pari viikkoa, kun Sirpa haki sen paritanssikortin ja se ei oo kai sit halunnut. Ootas, mikä... Se pisti Facebookiin kuvan sieltä salsatunnilta, mut kuka toi mies on? Tei se kai haittaa silleen, että mä haluan, että Sirpa on onnellinen. Se oli huono idea, että se olisi muukaan mennyt muutenkaan. Sirpa aina sanoi, että mä en osaa tanssia. Se sanoi, että vaihda tanssikengät luistimia, me elättää sun perhe. Ja En mä oikeesti tykännyt lätkästä edes niin paljon. Mä olisin aina halunnut tanssijaksi. Mä tein sen Sirpan takia. Siellä se painoi joku toisen miehen kanssa. Onneksi mulla on sut, pörrö. Sä et tuomitse. Hei lapset, mulla on teillä sellainen viesti, että vaikka Sirpakaan pyörii uusi mies siellä, niin älkää kutsuko sitä isiksi. Mä oon vielä teidän isi, mä rakastan teitä. Ja en mä pysty. Kukaan ei tiedä, millaista se on olla paha mies. Olla surullinen mies. Sinisten silmien takana, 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 takana.